siirrytä muuta uudesta, kuten se on sanonut vasta seuraakin. Ja sä voit tulla niinku koiran ihan, sä voit tulla ihan näin viereen. Mä väistää mä niin paljon. Okei. Sulla viime kerralla väistää, nyt se ei huomaa. Niin, ja tuu silloin, että tuut suoraan takaa, että sä tuut tosta yli. Niin, aika. Ja reippaasti, et lähde hiipi. Ihan reippaasti tuut. Hyvä! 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 Hyvä!